Tässä Lohkoketjupodin uutisjaksossa käsitellään viime kuun ajankohtaisia tapahtumia. Mun nimi on Rami Kurma ja co-hostina on Martin Vihman. Tämä jakson kaupallisena yhteistyökumppanina on Equilibrium. Equilibrium on maailman johtavia lohkoketjuteknologioiden kehitysyhtiöitä. Se rakentaa ja rahoittaa uutta, yksityisyyttä kunnioittavaa digitaalista todellisuutta. Viime kerran uutisista onkin vähän aikaa. Monia asioita ehtinyt tapahtua. Mistä lähtisi liikenteeseen? Joo, voidaan ottaa jatkoa viime kerran FTX-keissiin, eli tosiaan, FTX:n konkurssikäsittely jatkuu edelleen, mutta nyt saatiin vielä periaatteessa yksi domino lisää tähän konkurssiaaltoon, mikä nyt tässä viimeisen vuoden aikana on nähty, eli Digital Currency Group, jonka tytäryhtiö Genesis tarjonnut lainapalveluita Gemini Earn-asiakkaille, niin tässä pääsi tämmöinen pieni konflikti tällainen syntymään, missä siis käytännössä niin Genesis on Gemini Earn-asiakkaille auki tuommoisen vajaa miljardin verran dollareissa ja tosiaan nyt ei sitten tiedetä, eli nämä asiakkaat tallettanut kryptovaluuttoja ja siellä Gemini-palvelussa sillä ajatuksella, että he saavat sitten korkotuottoa näille, jota sitten Genesis on palvelumuodossa tarjonnut Geminille, eli lainannut niitä eteenpäin ja saanut korkoa aikaiseksi sillä toiminnalla, mutta nyt on tosiaan semmoinen tilanne, että tässä on viimeinen kuukausi, niin ollut hiukan epäselvää, että meneekö Genesis konkurssiin ja meneekö vielä Genesiksen emoyhtiö DCG-konkurssiin siinä mukana, koska ne oli tehnyt velkakirjan keskenään, vähän tällainen organisaatioiden sisäistä rahan siirtelyä. Kaikki tämä seurausta siis Three Arrows Capital, Terra Luna ja FTX näistä dominoista, mutta nyt siis tässä viimeisen kuukauden pari aikana, eli viime nauhoituksen jälkeen, niin tosiaan tämä Genesis-lainapalvelu on hakeutunut konkurssiin, eli sama Chapter 11 velkakäsittely tietääkseni, ja tässä tarkoitus sitten suojata näitä velkoja, ja nyt sitten erilaisten uudelleen strukturointien järjestelyjen kautta ja liiketoiminnallisten myyntien kautta, niin näyttää siltä, että tämä domino saattaa sittenkin pysyä pystyssä, eli DCG käsittääkseni tämänhetkisen tiedon mukaan niin on pistämässä CoinDeskin niiden oman tämmöisen mediatalon lihoiksi, ja sitten tämä Genesis, niin sitä yritetään vielä pääomittaa uudestaan, mutta käsittääkseni tämä velkakirja, joka on siis karvan verran yli 1 miljardin, niin sitä sitten uudelleen strukturoitaisiin jonkunnäköiseksi tämmöiseksi osakkeiden takaamaksi velkakirjaksi, eli tietyllä tapaa siitä tulisi tämmöinen convertible preferred stock note, ja sitä kautta voi olla, että nyt sitten on löytynyt ratkaisu, missä nämä Gemini Earnin asiakkaat ja Genesiksen asiakas niin saisivat 80 senttiä dollarilleen, niin voi olla, että tämä domino pysyy sittenkin pysyssä, ja DCG, Digital Currency Group, joka on merkittävä toimija täällä kryptoskenessä, niin pysyy pystyssä, ja se niiden ykköstuote Grayscale, eli tämä Bitcoin Trust, niin pysyisi sitten irrallaan tästä shitshowsta, mikä on Genesis Gemini. Mutta joo, eli siinä mielessä niin näyttäisi siltä, että kaikki dominot on kaatunut, ja tämä viimeisin, jota hetki jo pelättiin, että tuleeko tästä vielä yksi hyökyaalto lisää, niin saattaa sittenkin pysyä pystyssä. Ehkä tässä voisi varmuudeksi vielä käydä läpi sen, että onko nyt sitten tuolla Genesiksellä ja DCGllä ollut jonkinnäköistä yhteyttä FTXään? Joo, siellä on varmasti tullut tappioita sitä kautta kanssa, että ehdottomasti. Ja tässä nyt tätä tullaan varmaan vielä käymään läpi monessakin jaksossa, eli ei tarvitse mennä tänään sen syvään, mutta tämä on juurikin tämä ongelma, että tässä on ollut tietyllä tavalla kaikki nämä merkittävät toimijat niin kytköksissä enemmän tai vähemmän toisiinsa. Että alkaen siitä Terra Lunan riskittömästä 20% tuotosta, kun tämä 10 miljardien härpäke niin sanotusti levisi kasaan, Three Arrows Capital meni konkurssiin, siellä meni 100 miljoonia alivakuutettua lainoja sekä niin kuin FTX Alameda treidauslafkalle että sitten Genesikseen ja näiden suuntaan, niin tässä vielä varmaan puidaan monta vuotta sitä, että kuka oli velkaa mihinkin suuntaan ja mitä ihmeen vakuuksia siellä on ollut ja miten tämä koko korttitalo tuli alas, mutta näillä näkymin näyttäisi, että ollaan niin sanotusti saavutettu pohja ja näyttää markkinallekin vähän siltä, että ehkä se pohja tosiaan oli siinä FTX-dropin jälkeen, että ollaan nähty merkittävää sitten palautumista hinnoissa myös, mutta katsotaan nyt vielä, että onko tämä tämmöinen fake out, missä härkämarkkina loppuu lyhyen ja jatketaan alaspäin, vai että onko tosiaan pohja sisällä, niin kuin tässä vähän aavisteltiin jo. Eli voiko sanoa, että tällä hetkellä nyt ei ole näköpiirissä
tai ainakaan ei ole tullut mitään semmoisia tietoja, että joku tämmöinen, tai että jokin tämmöinen iso toimija olisi sitten nyt vaikeuksissa. Ei, näillä näkymin näyttäisi siltä, että tosiaan DCG ja Genesis saattaisivat selvitä omista veloistaan ja löytää mahdollisesti uusia tapoja uudelleen strukturoida sekä koko organisaatio, että sitten pistää lihoiksi osa ja löytää sitten mahdollisesti jonkunnäköistä jatkorahoitusta näiden aukkojen paikkaamiselle, mutta se seurataan tilannetta ja voi olla, että ensi uutisissa syön sanan ja palataan tähän, mutta vaikka nyt ollaan nähty hiukan positiivista valoa näissä kryptojen hintakehityksissä, niin sitten taas tuo regulaation puolella niin näyttäisi tulevan vähän luntatupaa seuraavaksi. Ja regulaatiosta päästäänkin sitten SEC:hen. Voisiko sanoa, että tällä hetkellä olisi jonkinnäköinen koordinoitu hyökkäys kryptoja kohtaan menossa? Joo, se, että onko se sitten, tai siis tässä on vielä vähän auki, että tuleeko kryptoja reguloimaan SEC vai CFTC vai mikä toimija ja mitä osa-aluetta ja miten ne nyt ylipäätänsä juridisesti tullaan määrittelemään, että onko kyseessä raha, hyödyke tai jotain muuta. Nämä kaikki kysymykset niin kuin vielä auki ja ei ole mitään tietoa, että miten tämä tulee sitten loppujen lopuksi menee, mutta kyllä tässä nyt tuntuu olevan aika koordinoitu hyökkäys kryptokohtaan tuolla Jenkkien puolella. Eli osittain seuraus luonnollisesti tästä, että kun FTX:n-tyyppinen toimija kaatuu ja siellä menee semmoinen vajaa 20 jardia tuhkana taivaan tuli ja käy ilmi, että siellä on niin kuin maailmanluokan petoksia kirjojaan fiflattu vähän joka suuntaan, niin ihan luonnollista, että regulaattorit reagoivat tämmöisiin tilanteisiin ja pyrkivät sitten löytämään jotain tapoja estää vastaavia keissejä tulevaisuudessa, mutta tämä tuntuu ehkä hiukan ylimitoitetulta ja hiukan reaktiivisesta, että krypton sisällä tätä on nyt kutsuttu Operation Choke Point 2.0, mikä on siis vertaus tuohon Operation Choke Pointiin tuossa 2010-luvun taitteessa, kun tiettyjen toimialojen pankkipalveluita alettiin blokkaamaan. Eli puhutaan tämmöisistä hiukan harmaalla olevista toimialoista, niin kuin esimerkkinä uhkapelaaminen, pikavipit, kannabiskauppa, aseiden myynti, tämän tyyppiset toimijat, niin pankit alkoi koordinoidusti sulkemaan niiden tilejä, mikä sitten taas luonnollisesti vaikeuttaa liiketoiminnan tekemistä merkittävästi. Niin nyt on tällainen Operation Choke Point 2.0 niin kohdistunut hyvin selkeästi kryptoihin, missä kryptoyrityksiltä ja kryptotoimijoilta niin on alettu sulkemaan pankkitilejä, että esimerkiksi Uniswapin perustaja, niin heidän sille tuli sähköposti vain yksi aamu, että hei JP Morganilta terkkuja, niin sun pankkitilissä on nyt suljettu, että sulla on muutaman päivän aikaa siirtää rahat jonnekin muualle. Ja vastaavia on sitten nähty kryptotoimijoiden ja yritystenkin keskuudessa, että yksi esimerkki on tämä Commodities Future Trading Commission, CFTC, eli tämä toinen potentiaalinen reguloiva osapuoli, niin sieltä ne on vähän myötämielisempiä kryptoja kuin mitä SEC on, että toi Gensleri tulee aika tiukalla kädellä runnottamaan kryptoja, missä sitten taas siellä päässä nyt tämä Brian Quintes on esimerkiksi epäillyt, että onko tämä niinku Fedin ja OCC:n jonkunnäköinen koordinoitu operaatio, missä sitten näiden kryptoalan toimijoiden pankkipalveluja rajoitetaan ja se on se alkoi nyt tässä alkuvuodesta ja saa nähdä, että miten tämä tulee tässä niinku realisoitumaan kevään ja kesän aikana, mutta on siellä, se on selkeästi koordinoitu, koska Bideninkin administration niin ilmoitti tai totesi, että esimerkiksi eläkerahastojen näiden pension fundien ei tulisi missään nimessä koskea kryptoihin. Selkeästi yritetään näiden FTX, Terra Luna, Triaros Capital-tyyppisten skandaalien myötä brändätä koko toimiala hyvin tämmöisesti niin kuin toksiseksi ja vaaralliseksi ja sitä kautta sitten tuoda tämmöinen erittäin kattava regulaatio, joka koskettaa koko toimialaa. Ja oma henkilökohtainen pahin pelkoni, että siinä vedetään sitten mutkat suoraksi eikä nimenomaan eritellä näiden keskitettyyn palveluntarjoajien välillä, jotka pystyvät tekemään petoksia ja väärentämään omia taseita ja muita versus sitten taas niin kuin DeFi-palvelut, jotka on näitä internetprotokolleja, jotka toimii autonomisesti, missä protokollasäännöt ja muut on ennalta määritelty, niin näiden kahden välillä pitäisi tehdä selkeää hajurakoa ja se on varmaan se, mitä toimiala pyrkiikin tekemään tässä tulevien vuosien aikana. Onko sinulla ollut tietoa siitä, että onko nämä viime aikojen tapahtumat ja nimenomaan nämä konkurssit nyt sitten vielä heijastunut Mikaan tavalla tai toisella? Ei, että toi Euroopan, eli nyt puhutaan siis Euroopassa tapahtuvasta kryptolainsäädännöstä Mikasta, MICA, ja se on vielä käsittääkseni jossain määrin ainakin työn alla, ja mitä mä oon ymmärtänyt, niin ensimmäisen iteraatio Mikasta tulee käsittämään pääsääntöisesti palvelutarjoajat, eli
pörssit, lompakot ja sitten stablecoinit, mutta DeFi taidetaan jättää ihan suosiolla sinne ulkopuolelle, koska ensinnäkin se on vielä hiukan epäselvää, että miten tämä innovaatio ja DeFi-skene tulee kehittymään tulevaisuudessa, millaisia potentiaalisia palvelumuotoja sieltä syntyy, mutta voi olla parempi ehkä ensin nähdä, että mihin tämä innovaatio johtaa ja sitten katsoa sopiva regulatiivinen framework sen ympärille, kun yrittää tempasta se tuulesta ilman, että meillä on oikea tietoa, että mitä kaikkea siihen DeFin ympärille tulee kehittymään. Siinä tämä ajatus tästä base layer composabilitystä, että sulla on erityyppisiä financial applications, eli erityyppisiä finanssipalveluita, jotka sitten on automatisoitu ja tehty läpinäkyviksi älysopimusten kautta, ja sitten kuka tahansa voi rakentaa niiden olemassa olevien palikoiden päälle, ja nämä protokollat kommunikoi hyvin saumattomasti keskenään, niin se, että mihin tämmöinen vähän niin kuin open source-tyyppinen malli johtaa innovaatiokehityksen näkökulmasta, niin se on hiukan epäselvää vielä, mutta katsotaan. Entä sitten jos miettii Euroopan viranomaisia ja Euroopan komissio ja sitten taas vastaavasti jenkkiviranomaisia, niin pystyykö sanoa, että onko suhtautumisessa kryptoihin jonkinnäköistä eroa? Tai niin kuin, että kumpi näistä tahoista olisi jotenkin kryptokriittisempi? Niin, jenkit sanoisi itse ainakin, että sekin on todella kryptokriittinen. Gary Gensler on puhunut avoimesti niitä vastaan ja siellä on nähty ihan konkreettisia juttuja, missä esimerkiksi Binance joutui sulkemaan stablecoinien niinku nostoja, koska niiden backend-pankkikumppani ilmoitti, että sori, me ei enää tehdä teille tilisiirtoja, mikä varmaan hyvin suurella todennäköisyydellä on seuraus juurikin näistä edellä mainituista toimenpiteistä. Euroopassa mikä lainsäädännössä on ilmeisesti kuunneltu ihan aktiivisesti toimialalla olevia toimijoita ja heidän kanssaan keskustelun perusteella ilmeisesti mikä ei välttämättä olekaan ihan täyskatastrofi, että sieltä voi tulla ihan hyvää lainsäädäntöä, joka ei täysin tapa tätä kaikkea innovaatiota ja Suomen suunnalla on ollut vielä kivempi nähdä, miten Sitra on esimerkiksi ottanut Web3 omaksi keihäänkärjeksi ja juuri tässä nyt tekevät näitä lainsäädäntöuudistusehdotuksia ja miettivät, että miten tätä toimialaa, miten lainsäädäntö voisi kehittää niin, että toimialalla olisi edellytykset kehittyä täällä Suomessa ja tänne voisi ehkä mahdollisesti keskittyäkin joku tämmöinen kryptohubi. Se voi vielä toistaiseksi olla vähän märkä päiväuni, mutta pidetään peukut pystyssä ja iso niin hatunnosto Sitralle tästä. Joo, todellakin. Mutta joo, se olisi jännä tavallaan, että jos jossain vaiheessa asiat kehittyisi niin, että Eurooppa olisi selkeästi kryptoystävällisempi kuin jenkit. Mä veikkaan, että näin tulee käymään. Joo. Ja tässä ehkä mainittakoon vielä se, että alun perin suurin syy varmaan tämän niin stablecoin Tetherin suosiolle on ollut se, että silloin 2017-2018 me nähtiin vähän vastaavanlaisia toimenpiteitä, että silloin kun ecoboomin jälkeen tultiin ryminällä alas ja oltiin 2018 semmoisessa vuoden mittaisessa syväjäässä, oikein pitkä ja kivulias karhumarkkina. Silloin kävi hyvin samalla lailla, että niin kryptotoimijoiden pankkitilejä suljettiin ja tilisiirtoja blokattiin ja näin poispäin, niin tietyllä tavalla nämä stablecoinit ja Tetherin suosio perustui siihen, että sitten kryptotoimiala kehitti oman verrattain tai korvaavan tuotteen ja se sai sitten suuren suosion sitä kautta, että vähän samaa mä mietin sitäkin, että jos nyt aktiivisesti ruvetaan sulkemaan tai siis isot pankit, niin kuin JP Morganit ja Wells Fargot yms rupeaa aktiivisesti blokkaamaan kryptoa ja torjumaan tätä niin kuin toimialaa itsessään, niin veikkaan, että se vaan tarjoaa mahdollisuuden sitten taas pienemmille näin neobankeille ja muille digitaalisille palveluille niin kehittyä ja varsinkin nämä stablecoinit ja self-custody lompakot yömässä, niin se vaan avaa niille uuden mahdollisuuden laajentaa omaa palvelutarjontaansa. Jep. Joo, voisi vielä pikkasen tehdä yhteenvetoa siitä, että mitä kaikkia rajoituksia nyt sitten Jenkeissä oli nähty? No siis ei niinkään rajoituksia, mutta ennemminkin tämmöisiä konkreettisia toimenpiteitä, missä lähdetään esimerkiksi. Joo, eli Kraken pörssi oli otti 30 miljoonaa sakon, eli siinä ajatuksena oli se, että sekin totesi, että onko mahdollisesti niiden staking as a service-palvelu, missä ne siis tarjoaa sulle mahdollisuuden tienata korkoa, kun sä steikkaat heidän kauttaan. Eli staking tarkoittaa tätä, että esimerkiksi Ethereumin tapauksessa, jos sä lukitset 32 Ethereumia, pyörität tämmöistä validaattorinodeja, niin sä saat jotain 50% korkoa suunnilleen vuositasolla maksettuna Etherinä suoraan lompakkoon, ja sitten taas tämä edellyttää teknistä osaamista, mitä kaikilla ei välttämättä ole, niin Kraken on sitten tarjonnut tämmöinen staking as a service-mallina, missä ne tarjoaa sulle kiinteän koron. Ehkä tässä oli osittain se
ongelmakin viranomaisen näkökulmasta, että ne ei tarjonnut sulle suoraan, että hei steikkaa ja saat saman tuoton kuin mitä Ethereum tuottaa meille, vaan se oli enemmän, että hei me luvataan teille joku kiinteä korko ja jos Ethereum steikkaaminen tuottaa meille enemmän, niin greittaa tietyllä tavalla meille sitten profittia viivaalle. Mutta jostain syystä ne on nyt kokenut, että nämä staking serviceit niin saattavat jossain määrin jonkunnäköisen arvopaperimääritelmän täyttää ja sitä kautta sitten reguloidaan ja Kraken yksinkertaisesti vaan sulki sitten palvelunsa ja sanoi, että me maksetaan 30 miljoonaa sakko tästä hyvästä, niin aika hurjaa. Ja sitten kun on olemassa näitä liquid staking service providereita, mitä tulee enemmän, eli protokollia, jotka tarjoaa sulle mahdollisuuden, vaikka sulle ei olisi 32 eetteriä, mikä nyt alkaa taas olemaan aika merkittävä potti, niin siitä huolimatta sulla olisi mahdollisuus sitten pienempiäkin määriä rahaa niin steikata ja sitä kautta saada sitten sitä samaa korkotuottoa suoraan protokollalta. Eli siinä ei ole välissä mitään palveluntarjoajaa, vaan sä talletat sinne, no on se sitten Roketti tai Lido, niin talletat sinne ja saat sitten tuottoa sitä kautta. Mutta toinen oli tämä Paxos-palveluntarjoaja, eli New York Department of Financial Services, niin NYDFS, niin oli sitten kieltänyt Paxosia käyttämästä tätä BUSDtä, eli Paxosissa oli tämmöinen oma, tai ei ole heidän oma, se on Binance stablecoin, mutta että heillä oli stablecoin, jolle ne tarjosi vastaavanlaista sitten korkotuottoa, niin tämä BUSDin liikkeelle laskeminen ja niin se kiellettiin nyt. Ja onko se sitten, se mielenkiintoinen kysymys tässä on se, että onko se niinku sen takia, että Paxos teitte jotain väärin, vai onko se sitten enemmän kytköksissä tähän juuri Binanceen, eli Binancella on paljon entiteettejä ympäri maailmaa ja kaikki entiteetit eivät ainakaan alkuaikana ole täyttänyt välttämättä kaikkea Jenkkien pankkiregulaation kykkiä AML-säädöksiä. Eli alussa, kun sä teit Binance-tilin, niin sä pystyit siellä treidaan anonyyminä. Jossain kohtaa ne tajusit, että hitsi, me kasvettiin aika isoksi, että ehkä tässä pitäisi jotain tällaisia regulatiivisia toimenpiteitäkin tehdä. Mutta onko tämä niinku BUSD Binancein oman stablecoin, joka on 1:1 dollarin kanssa kielto, niin seuraus siitä, että jenkit nyt katsoo vähän Binancea vinolla silmällä vai Paxosista, mutta sitten taas toisaalta Paxos on muistaakseni New Yorkissa, mutta jossain päin jenkkejä täysin reguloitu toimija, joka tekee auditit ja seuraa niin kuin normaalia tämmöisiä rahapalvelutarjoajia koskevia lainsäädäntöjä, että ne on kyllä todella compliant, eli tuskin siitä kiinni, mutta niin kuin sanottu, niin tämä on vielä tässä kohtaa vähän spekulatiivista, mutta ehkä vielä yksi tämmöinen esimerkki, niin mainittakoon, niin vielä Sekki lähti nyt sitten tuon Terra Lunan perustaan Dogecoinin perään ihan virallisesti, että siellä on nostettu syytä Dogecoinia vastaan ja ilmeisesti sitten tämmöisen parikymmenen miljardin algoritmisen stablecoinin liikkeelle laskeminen ja kasaan räjäyttäminen ja nollaan vetäminen, niin ei olekaan ok sekin mielestä. Tämä on tässä kohtaa mainittakaa, että se on varmaan, tai siis ehkä se olennainen kysymys tässä kohtaa on se, että mikä on niinku puhdasta osaamattomuutta ja tietämyyttä, ja mikä on sitten taas tietyllä tavalla menee enemmän sitten FTX-tyyppisesti puhtaan petoksen puolelle. Onko se nyt Hanlomin partaveitsi vai kenen partaveitsi onkaan, missä don't contribute to malice what can adequately be explained by incompetence. Eli no, FTXn tapauksessa se oli ihan selkeää pahansuopaisuutta, mutta sitten taas vastaavasti Terra Lunan tapauksessa joku voisi ehkä rakentaa jonkunnäköisen argumentin sen puolesta, että Dogecoin vaan sössi pahemman kerran ja seuraukset oli katastrofaaliset, mutta se ei ollut lähtökohtaisesti pahanenteistä. Ken tietää, mutta joo, siitä nyt tulee virallinen juridinen keissi ja Sekki sitten katsoo tätä Dogecoin Terra Luna tapausta ja ehkä tämä on se mielenkiintoinen kulma, mistä mä itse seuraan sitä, että miten ne tulee tulkitsemaan tätä ja näkeekö ne mitä eroa FTXn ja Terra Lunan välillä, koska FTXn Sam Bankman-Friedia tuntuu ainakin tähän mennessä, niin on ainakin mediassa jenkkien puolella niin kohdeltu kyllä semmoisilla silkkihansikkailla, että huhhuh. Niin mikä tämän SBFn tilanne tällä hetkellä onkaan? Se keissi on käynnissä, ei siinä nyt mitään sen merkittävämpää ole tapahtunut pari kuukauden aikana. Et toki se, että se pääsi oleskelemaan kotia sinne vanhemmille ja joku oli laittanut 200 miljoonan bailin sinne ja nyt ilmeisesti on huhuja, että ne nimet on tulossa julki ja hän sanoi, että ei saa julkistaa nimiä, ketkä nämä on hänen bailoutinsa tai sen, että se pääsi vapaaksi, niin kuka sen on taannut ja näin poispäin, mutta ei mitään merkittävää. Se tulee kestää kauan ja sitten katsotaan, että miten nämä muut päähenkilöt siellä niin
tuleeko ne sitten eli ilmeisesti niistä on tullut todistajia tässä syyttäjän keississä ja katsotaan, miten se sitten etenee, kun ne pääsee ääneen. Mitäs veikkaat vielä, jos palaa tähän BUSD:hen, että miten se tulee nyt vaikuttaa sitten muuten kryptoihin tai tähän koko kenttään? Ei varmaan mitenkään kauhean isosti, että ei ole millään tavalla merkittävimmistä stablecoineista kyseessä ja no, katsotaan. Siis siellä on vaihtoehtoja ja niitä tulee koko ajan lisää, että siinä mielessä niin en näe, että olisi millään tavalla katastrofaalista vaikutusta tai minkään sen suurempaa merkitystä niin kuin markkinan kehityksen kannalta. Se olisi varmaan vielä hyvä käydä läpi, että voisiko olla mahdollista, että jenkkiviranomaiset jollain tavalla kokonaan pyrkisi, että kokonaan kieltäisi. Ainahan sitä voi yrittää, mutta Binance on globaali toimija, jolla on juridisia entiteettejä ympäri maailmaa ja Binance US, joka on siis Binancen jenkkipörssiversio suunniteltu vain jo ainoastaan sille mantereelle, niin se on marginaalinen osa niiden liiketoimintaa. Tämä niin kuin globaali pörssi on merkittävästi suurempi ja hajautettu ympäri maailmaa ja kukaan ei oikein taida tietää, että missä Binance virallisesti sijaitsee, niin en mä näe, että niillä on mitään. Tai siis voihan ne yrittää kieltää tämä BUSD ja reguloida sitä, mutta saa nähdä. Tässä kohtaa vielä spekulaatiota, mutta Paxos ainakin pistää nyt sen liikkeen lasku jumiin, että on se siinä mielessä niin kuin pois pelistä jossain määrin ainakin. Mutta voi tosiaan tiivistää silleen, että jenkkiviranomaisten toimenpiteillä tässä yhteydessä on kuitenkin rajallinen vaikutusvalta. Jää nähtäväksi, mä en osaa sanoa. Joo. Voisi itse asiassa mennä sitten muihin stablecoineihin. Niihin liittyy myös uusia uutisia. Joo, tämä suomalainen lainapalvelu Aave on nyt sitten laskenut oman stablecoininsa Goon, GHO, Aave, Ghost, Go. Aha, tässä on vahvaa memetiikkaa, mutta Go stablecoin on nyt löytänyt tiensä testnettiä, eli Corely testnetissä pääsee nyt kokeilemaan, miten se toimii. Ja sen jälkeen niin on vaan ajan kysymys ennen kuin tämä sitten otetaan täysmittaisesti käyttöön, mutta se on ihan mielenkiintoinen, että se on stablecoin, joka on siis $1 arvoinen ja se on fiksattu hinta Oraclein kautta ja ylivakuutettu tallettamalla AVC:n, niin ihan mielenkiintoinen nähdä, että miten tämä Go tulee sitten keräämään markkinaosuutta, että tosiaan se on tietyllä tavalla hajautetumpi kuin edellä mainitut BUSD, USD ja USDC YMS. Ja sitten taas toisaalta se, että pystyykö Aave tämän oman lainaamisliiketoiminnan kautta tarjoamaan mahdollisesti hyvää korkotuottoa Goolle, niin sekin on ihan mielenkiintoinen aspekti. Ja toinen, mikä on sitten tietenkin mainitsemisen arvo, nythän meillä on siis DAI, joka on tämä sanotaanko definatiivi on-chain stablecoin, niin Go tulee tietyllä tavalla kilpailemaan sen kanssa. Ja Maker ei tietenkään jäänyt tulee makaamaan, vaan hyvin nopeasti, kun Aave-lainapalvelu lanseerasi oma stablecoininsa, niin Maker, joka on tunnettu tästä DAI stablecoinista, sitten taas forkkasi Aaven uusimman V3 ja launchasi oman Spark-lainapalvelun. Et kun puhuttiin aikaisemmin tästä, että nämä protokollat on yhteensopivia keskenään ja kommunikoivat ja tietyllä tavalla rakentavat toistensa päälle, niin nyt me aletaan myös näkemään, että kyllä ne kumminkin loppupeleissä jossain määrin myös kilpailee keskenään. Että heti jos Aave ottaa pikkasen askelta Makerin tontille, niin sieltä tullaan sitten taas Aaveen tontille hyvin nopeasti. Ja jännä nähdä, että miten tämä tulee kehittymään seuraavan vuoden pari aikana. Niin voiko ajatella tietyllä tavalla, että nämä isot pelurit tai tahot, jotka nyt sitten kryptomaailmassa tai Web3-maailmassa toimii, niin ajan myötä enemmän tai vähemmän alkaisi muistuttaa toisiaan. Tai siis jos käyttää vertauskuvana vaikka sosiaalisen median alustoja, niin voi ajatella silleen, että okei, siitä kun TikTok tuli, niin sitten Instagram ja YouTube oli aika nopeasti kopioimassa sitten tiettyjä asioita. Joo, ja varmaan CryptoDefiskänästä löytyy omat niin kuin Clubhouse, että tulee semmoinen hetken huuma ja sitten joku muu integroi vastaava palvelu omaan niin kuin laajempaan palvelukokonaisuuteensa, sitä kautta sitten tippuu pois. Se tulee olla jännä nähdä, että tietyllä tavalla meillä oli DeFi 1.0 silloin DeFi-kesäaikana, jolloin tuli just AV tai alkoi näistä erinäistä liquidity mining-ohjelmista. Jammi oli oikeastaan ensimmäisiä siellä, sitten tuli AVt ja Uniswapit ja Makerit ja mitä näitä nyt on, Korveja, Compoundeja, Jörneja ja sun muita, niin nämä on niin kuin näitä DeFi 1.0 ensimmäisiä DeFi-primitiivejä, jonka jälkeen sitten tuli tämä hetkellinen boomi DeFi 2.0, missä nämä niin kuin ponsimekanismit, mitä liquid miningeissa ja muissa ohjelmissa oli, niin
ne vedettiin sitten niinku potenssiin 2, nupit kaakkoon. Kuten me nyt sitten nähtiin, tuli paljon näitä Olympus DAO ja muita, jotka sitten taas hyvin nopeasti, niin tietyllä tavalla tuhoutuvat omaan hulluuteensa. Ja sitä kautta niin näyttää siltä, että okei, nyt nämä DeFi 1.0, jotka on hetken oli ihan pasee juttu, että on jo nähty, että se innovaatio meni ja nyt innovoidaan eteenpäin, niin nyt sitten näyttää, että kumminkin ne on ne, jotka on tietyllä tavalla battle-testeitä, eli kun mennään karhumarkkinan läpi ja pitää likvidoida satoja miljoonia, niin se, että Aave tekee sen ilman mitään ongelmia ja protokolla lukuottamatta tätä pientä mango-keissiä, mikä käytiin silloin läpi, niin selvisi täysin ongelmitta tästä, niin se tuo tietyllä tavalla luottamusta siihen, että okei, tämä on niinku protokolla, joka toimii, mutta ne on tietyllä tavalla pysynyt hyvin pitkälti omilla tonteilla, että Aave on likviditeettiprotokolla, että ota vakuutta vastaan lainaa, Uniswap on puhtaasti vaihtopalvelu, Maker on fokusoitunut siihen omaan stablecoin-juttuunsa ja näin poispäin, mutta sitten kun ne rupeaa tietyllä tavalla vertikaalisesti integroitumaan toimialan läpi ja lisäämään erilaisia palveluita omaa protokollaansa, niin siinä kohtaa kilpailu menee mielenkiintoiseksi ja nähdään, että kuinka iso se moutti on kenelläkin toimijalla. Joo, ja sitten pitää muistaa vielä tässä se, että kun nämä on avoimia protokollia, niin jos sä vertaat, niin kuin sanotaan, että sulla on iso seuraajakanta jossain, mikä nämä nyt oli näitä striimauspalveluita, jotka meni pois, Winea ja jotain, no whatever. Sä et voi noin vaan ottaa sun yleisöä ja heittää sitä siitä niin sitten Instagramin puolelle tai YouTubeen, vaan että sä oot tietyllä tavalla suljettu tähän suljettuun ekosysteemiin, missä sitten taas likviditeetin siirtäminen Aavesta toiseen protokollaan, vaikka Sparkkiin sillä hetkellä, jos se sattuu olemaan kannattavampaa, niin on käytännössä ottaa yksi transaktio osa ja muussa tapauksessa 2-3, mutta se on niinku todella helppoa ja siinä on minkäännäköistä kitkaa siirtyä näiden protokollien välillä tai hyvin minimalistinen kynnys. Niin siinä mielessä se likviditeetti saattaa hyvin nopeasti, että jos sä oot, sanotaan vaikka lainapalvelujen markkinajohtaa asemassa, niin se saattaa niinku ihan hetkessä miljardit siirtyä sieltä niin toiselle palvelutarjoajalle. Mutta joo, se on jännä nähdä, mitä tämä tulee kehittymään tulevaisuudessa. Niin, jos miettii historiallisesti yhtä esimerkkiä, niin SushiSwapia. No siinä on yksi esimerkki jo, että Uniswap ennen kuin ne launchasivat oman Unitokeninsa, niin joku siellä anonyymi Jeff Newman-niminen kaveri niin otti Uniswapin koodi forkkassa ja sanoi, että hei, tuossa on teille kaikille sushi-tokeni, joka sitten teoriassa insentivoi ihmiset siirtymään SushiSwap-pörssin tai siis siirtyvät käyttämään SushiSwap-pörssiä ja siirtymään insentivoidaan alkuun sillä, että hei, tuo likviditeetti sushiin, me maksetaan sulle sushikolikossa korkoa. Sitä kautta saadaan jonkun verran likviditeettiä, mutta se, että kuinka sticky se likviditeetti on, että heti kun nämä insentiivit loppuu, katoako se sitten sieltä, niin se on ehkä se olennaisempi kysymys. Et tietyllä tapaa SushiSwap on edelleen olemassa ja kehitys jatkuu ja sielläkin on tietyllä tapaa tiimi muodostunut taustalle, mutta kyllä Uniswap aika lailla DEXi-skeneä niin dominoi, että päivittäinen vaihto on siellä jossain miljardi jommalla kummalla puolta, että ihan jopa karhumarkkinassa, niin hyvä veto päällä ja kai se varmaan viimeksi, kun katsoin tuossa jokunen viikko sitten, niin se tuottaa keskimäärin 1 miljoona jotain päivässä niin protokollalle liikevaihtoa näistä vaihtosiirtomaksuista. Niin kyllä tässä varmaan tämmöistä jotenkin niin tuntuu, että iso merkitys myös on just sillä, että kuinka luotettavina, tai että kuinka pitkältä ajalta luottamusta on sitten kertynyt näille tahoille. Ja se luottamuskysymys hyvänä aasinsiltana vielä tähän Uniswapiin jatkaen, niin nythän siis tässä kun ajatus on edelleen se, että Uniswapia hallinnoi Uniswap DAO ja DAOa hallinnoi kaikki, jotka omistavat Uniswap-tokenia ja ehkä joku kaunis päivä DAO tekee kollektiivisen päätöksen, että tämä 1, jotain miljoonaa, mitä ne päivässä tekee transaktiosiirtomaksuilla, niin aletaan, onko se sitten ostamalla Uniswapia ja polttamalla sitä ja laskemalla sitä kautta supplyta vai ihan puhtaana niin kuin osingon tyyppisenä maksuna sitten sieltä DAO Treasurysta suoraan token holdereille, mikä tekee sitä aika pitkälti arvopaperin, mutta siinä jos joku päivä, kun tämä kollektiivinen päätös tehdään kaikkien token holderien toimesta, niin sehän tietenkin selkeästi kanavoi sen arvon, mitä se protokolla generoi, niin takaisin niille token holdereille. Ehkä tämä on niin kuin se holy grail, mutta kaikki tietyllä tavalla vähän vielä DeFi-protokollien kanssa välttelee tätä varmaan osittain lainsäädännön epäselvyyden takia, mutta se kaikki perustuu kumminkin siihen ajatukseen, että se Uniswap DAO hallinnoi token holderit. Ja nyt sitten tässä viimeisen viikon aikana ollaan nähty tämmöinen
pienimuotoinen spektaakkeli, joka on tämän DeFi-protokollien hajautuksen tuonut vähän niin sanotusti lampun alle ja kyseenalaistunut, että kuinka hajautettua nämä protokollat todellisuudessa on. Eli Uniswap, niillä on tämmöinen lisenssi, joka on vanhenemassa, eli toistaiseksi Uniswap itse hallinnoi omaa koodiansa ja pitää se hallussaan, mutta kun tämä huhtikuussa tyyliin lisenssi vanhee, niin siinä kohtaa siitä tulee avointa ja kuka vaan voi forkata Uniswapin V3 ja nyt sitten tässä näin, kun on vielä pari kuukautta aikaa, niin Uniswap-yhteisön keskuudessa on ollut aktiivinen väittely siitä, että hei, pitäisikö meidän deployaa nyt ennen kuin tästä tulee täysin avointa lähdekoodin kamaa, niin pitäisikö meidän itse deployaa Uniswappina Uniswap-protokolla, eli tämä pörssi myös Binance-ketjun päälle, eikä pelkästään Ethereum-ekosysteemissä. Ja nyt sitten tässä on käyty kivasta keskustelua aiheesta, ja jotta se voidaan sitten siirtää sinne, niin joku siltahan tähän väliin tarvitaan niin kuin Ethereum-protokolla ja Binancen välillä, ja tässä oli yhteisö toivonut, että Ethereum Binance-ketjujen välistä kommunikaatiota hoitaisi tämä Wormhole. Jos joku yleisöstä muistaa, niin Wormhole taidettiin jossain meidänkin jaksossa mainita. Viime vuonna meni semmoinen 300 jotain miljoonaa, niin hakkeroitiin sieltä. Mutta joka tapauksessa niin sitä oli yhteisön pyynnöstä toivottu. Joku oli tehnyt tämmöisen ehdotuksen Uniswap Improvement Proposalin virallisesti, että hei, käytetään Wormholea, kun siirrytään Ethereumista Binanceen siinä niin välipalikkana. Ja A16Z, joka on siis yksi maailman merkittävistä ja suurimmista rahastoista, ei pelkästään siis kryptoissa ne on ainakin suurimmasta päästä muutenkin merkittävä toimija. Niillä taitaa olla, jos ei eniten, niin yksi suurimmista Uniswap-bageista, eli ovat olleet siellä ihan alkumetreillä mukana sijoittamassa Uniswapiin, ja ne tähän asti olen sanonut, että me emme osallistu, koska niillä on niin merkittävä äänivalta, niin näihin tämmöisiin hallinnollisiin kysymyksiin, vaan seuraamme taustalta ja yhteisö saa itse päättää. No, kävi ilmi, että nyt kun intressit sitten ensimmäistä kertaa on ristiriidassa yhteisön ja suurimman sijoittajan välillä syystä, että A16Z Andreessen Horowitz on ollut sijoittamassa Layer Zeroon, joka on siis kilpaileva silta Wormholen kanssa, niin nyt sitten A16Z meni ja äänesti Wormholea vastaan ja oletusarvo on, että ne teki sen vaan jo ainoastaan siksi, että ne vois puffata tämän oman portfolioyhtiönsä Layer Zeroon sitten taas kilpailijaksi siihen Wormholen tilalle. Että tässä me tietyllä tavalla nähdään se, että joo, ne on hajotettu protokollia kyllä, token holderit äänestää, mutta jos meillä on VC-rahastot, jotka omittaa niin merkittävä osuuden, että ne pystyy niin kuin mielivaltaisesti torppaamaan yhteisön ehdotuksia ja kehitysajatuksia ja tekemään päätöksiä käytännössä ottaen yksin, niin kuinka hajotettu se protokollan hallinta silloin todellisuudessa on? Niin tässä, nyt en muista, että kuka twiittasi, tai kuka tämän twiittasi, mutta joka tapauksessa sanoi, että Web3 löytyy A:n ja Z:n välistä. Joo, ja tämä on juurikin viittaus siihen, että Andreessen Horowitz on ollut todella aikaisessa vaiheessa liikkeellä tämän kryptojen kanssa ja Chris Dixonin johdolla. Siellä on tehty merkittäviä sijoituksia, jos ei kaikki, niin suurimpaa osaa näistä kryptoprotokollista, varsinkin näistä niin kuin DeFi ja muista, jotka on jonkunnäköisen product market fitin ehkä löytänytkin jo, niin mutta siksi teen sillä jalkatukevasti jo vähän joka oven välissä. Mutta tähän asti ne on ollut suhteellisen passiivisia, että niillä on niin merkittävä stack, että ne on jopa jakanut sitä tietyille yliopistoille, että sulla on jotain, tiedätkö, Harvardin näitä blockchain-yhdistyksiä ja opiskelijaryhmiä ja muita, niin ne on niin antanut näille tietyn kokoisia Uniswap-bageja ja tiettyjä projekteja omasta portfoliosta sitä hallinnollista puolelta yrittänyt hajauttaa. Ja osa näistä ilmeisesti yliopistoista oli vähän käynytkin äänestämässä sitten Andreessen Horowitzin tahtoa vastaan, niin siinä kohtaa ei siksi, siinä on, että nyt perkule Uniswap ottaa tämän Layer Zero käyttää, unohtaa Wormhole ja mitä mä nyt ymmärsin, että trendaa juuri tälläkin hetkellä tämä uutinen, mutta se ei edes ole kysymys siitä, että sitä varoja välttämättä siirrettäisiin siltojen välistä, koska joku voisi järkevä argumentin sen puolesta olla, että hei, Wormhole häkätti jo kertaalle, että ehkä me pitäisi katsoa jotain muita vaihtoehtoja. Vice versa, joku voisi väittää, no se on kerran jo häkätty, niin tietyllä tavalla nämä reijät on paikattu nyt, mitä siellä voisi olla. Mutta oli miten oli, niin mä ymmärsin, että tässä olisi enemmän sitten kyse ehkä tämmöisestä niinku governance-tyyppisestä toiminnasta. Ei niinkään, että ne varat olisi siellä silloilla sitten jumissa, mutta niin toi on jännä, koska jos miettii sillä että no totta kai se on
ymmärrettävää, että sitten sijoittajat myös miettii omia bagejään, mutta jos sitten taas, jos niitä omia bageja miettii liian, miten voiko sanoa, vähän niin kuin liian ahneesti, niin sitten taas se voi kääntyä itseään vastaan. Eli jos niin kuin tämä koko defikenttä alkaa näyttäytyä semmoisena, että täällä nyt että tämä pyörii pelkästään vaan VC:den ehdoilla, niin sitten kuinka houkuttelevaa se ylipäänsä on sitten isommalle yleisölle. Ei, ja siinä mielessä tietyllä tavalla tämmöiset niin kuin SushiSwap-tyyppiset forkit, joka tuli Uniswapista, niin aina välillä niiden narratiivi on vähän tämmöinen, että keskisormea VCille ja tehdään tämä todellakin hajautetusti yhteisövetoisesti ilman sitä, että siellä on ei 16 tekemässä nämä merkittävät päätökset, mutta toimiala on vielä niin vauvan vaipoissa, että me tullaan näkemään monia vastaavia tämmöisiä governance-spektaakkeleita ja varmaan niiden kautta niin virheistä viisastuneena, ainakin toivon mukaan, niin korjataan sitten tämmöisiä tilanteita. Jees, mutta itse asiassa tuossa DeFistä voitaisiin päästä sitten NFTihin ja nyt NFTt on löytänyt tiensä Bitcoiniin, niin mistä siinä oikeastaan on kyse? Joo, se on tässä viimeisten viikkojen aikana kovasti puhuttanut tämä, että tosiaan NFTt löytänyt tiensä Bitcoiniin, että tähän asti ne on pääsääntöisesti ollut Ethereumin ekosysteemin ympärillä. Toki löytyy Tezos ja Solanan päältä, mutta arvokkaimmat ja suurin osa NFTistä niin Ethereumin päällä. Niin nyt sitten tämmöinen projekti kuin Ordinals niin on keksinyt teknisen ratkaisun, missä eli yksi Bitcoin jakautuu 100 miljoonaa satsiin, niin yhteen tämmöiseen satsiin voidaan sitten tallettaa dataa, joka sitten voi olla esimerkkinä kuva jostain apinasta tai pöllöstä tai punkista tai sitten mahdollisesti joku taulu tai muuta, mutta se on tämä sama ajatus, mitä ollaan tehty Ethereum-ekosysteemissä, niin on nyt sitten tuotu Bitcoin-lohkoketjun päälle ja se on kovasti puhuttanut, että se kritiikki Bitcoin-yhteisön suunnalta on ollut se, että kun Bitcoin on kumminkin tarkoitettu tälle niin kuin arvon säilyttäjäksi lainausmerkeissä kautta arvon siirtämiseen, niin nyt sitten Bitcoinin lohkot on yhtäkkiä täyttynyt erinäköisillä valokuvilla ja näillä NFTillä, niin se on sitten osa yhteisöstä ärsyttänyt, että hetkinen, että nyt sitten lohkoketju on tukossa, transaktiokulut nousee ja minkä takia? Sen takia, että siellä on jälleen kerran jotain apinakuvia sun muita. Mutta niin siis onko tässä, sen voisi vielä tarkennuksena kysyä, että onko tässä nyt nimenomaan niin, että siellä lohkoketjussa on sitten tämä linkki siihen kuvaan vai onko myös niin, että ei, siihen... Päinvastoin se on nyt tallennettu ihan sinne lohkoketjuun, mikä on tietyllä tavalla itsessään jo innovaatio ja jos meidän kuuntelijakunnasta löytyy joku Bitcoin Ordinals-ekspertti, joka saa tämän tulla teknisesti meille tänne avaamaan, niin tervetuloa vaan, että tämä on nyt tämmöinen pintarapaisu tässä vaiheessa, mutta että se keskustelu ehkä kulminoutuu tämän ympärille, että onko tämä niinku hyödyllinen ominaisuus vai spämmätäänkö tässä vaan Bitcoin-lohkoja täyteen ja vice versa sitten taas, no okei, mutta täydet lohkot sitten taas tuo enemmän protocol revenueta, joka sitten taas auttaa tai luo tämän turvallisuusbudjetin Bitcoinille pitkässä juoksussa. Et jännä nähdä, mihin suuntaan tämä tulee kehittymään. Ja ehkä yksi olennainen kysymys tässä kohtaa on se, että mihin se arvo perustuu. Että onko se arvo siinä itse apinakuvassa vai onko se arvo siinä, että se apinakuva on tallennettu Ethereumille, joka tällä hetkellä nyt on sitten ehkä se turvallisin NFT-ketju. Saa tulla argumentoimaan tänne, miksi Ordinals on parempi. Mutta tästä oli vain siis yksi esimerkki, mikä aiheutti paljon keskustelua, oli tämä Jason Williams, joka on kirjoittanut tämän kirjan Hard Money You Cannot Fuck With tai jotain siihen suuntaan tyyppisesti. Eli Bitcoiniin liittyvän kirjan kirjoitti tuossa pari vuotta sitten, niin omisti tämmöisen Ethereumin päällä olevan Bored Ape Yacht Club-apinan ja hän oli sitten polttanut sen Ethereum-verkossa ja siirtänyt sen lopullisesti Bitcoin-verkkoon ja siitä tuli sitten syntyi tämmöistä filosofista keskustelua, että onko se arvo siinä itse apinakuvassa vai onko sillä arvon kannalta merkitystä, mihin lohkoketjuun se on talletettu ja näin poispäin, mutta jälleen kerran niin ollaan uusien trendien harjalla ja vaikea sanoa itse suoraan, että mikä on sitten oikea tai väärä tapa toimia tässä tapauksessa. Voiko sanoa, että tässä suhteessa tämä löytyy semmoinen pieni ero tai jonkinnäköinen ero Bitcoinin ja sitten Ethereumin välillä, koska aika merkittävä osa näistä NFTistä sitten taas mitä löytyy Ethereumin päältä, niin niissä sitten taas on nimenomaan ollut se linkki sen sijaan, että olisi se koko kuva. Joo, eli se mihin sä viittaat on usein se, että niin kuin sanoit, niin se NFT on loppujen lopuksi vaan URL, joka osoittaa jo johonkin serveriin tai databaseen, missä sitten se apinakuva on kumminkin keskityisesti tallennettu ja jos joku
sen poistaa, niin sitten se URL osoittaa 404, error, sivu ei löydy. Tähän on siis olemassa tietenkin ratkaisuja, IPFS, Arvive ja näitä tämmöisiä teknologiastäkkiä, jotka mahdollistaa sitten sen hajautetun säilyttämisen. En osaa sanoa suoraan, tai siis parempihan se on, että kun se on talletettu on-chainille, on sulla mahdollisuus Ethereuminkin tapauksessa Moonbird sitten on tallettanut sen itse taiteen suoraan sinne niin kuin lohkoketjuun, mistä tulee standarditoimialalla. En osaa sanoa. Mutta jos katsoo näitä niin kuin Ethereumin päällä olevia merkittävimpiä tai ehkä isoimpia projekteja ja sitten arvokkaimpia projekteja, niin niissä nimenomaan sitten taas on nimenomaan ollut se linkki sen sijaan, että se kuva olisi ollut siellä lohkoketjussa. Joo, mutta sitten taas toisaalta sen niin kuin datan siirtäminen suoraan sinne lohkoketjuun ei ole mikään ihan niin kuin teknisesti mahdoton juttu ja sitä on nähty jo, niin se veikkaa, että se on ehkä enemmän vaan ajan kysymys, koska sitten nämä isommat projektit, että viittaten just johonkin, tiedätkö, Bored Ape Clubia näihin, niin ne varmaan tekee näitä vastaavia. Laitetaan nyt vielä kutsu ilmoille kanssa, että jos löytyy joku Bored Ape Club fani täältä Suomesta, joka on hyvin syvällä siinä kanikolossa, niin tervetuloa vaan. Joo. Mitä sä veikkaat, onko muita juttuja, mitä voitaisiin lähitulevaisuudessa sitten kopioida Ethereumista Bitcoiniin? Niin se kysymys on juurikin tämä, että niinku kopioida vai siirtää. Eli se, mitä tässä esimerkiksi tapahtui, oli se, että se kyseinen apina niin poltettiin Ethereum-token muodossa ja luotiin uudestaan Bitcoin-ketjulla. Niin joo, mä viittasin ehkä enemmän silleen ideoiden kopioimiseen. Joo, ja sitten se kysymys ehkä on siinä se, että jos sä voit kopioida sun olemassa olevan apinakuvan tai taideteoksen tai mikä tahansa onkaan Ethereumilla, sä vaan kopioit sen Bitcoin-lohkoketjua, sulle jää sama kopio NFT olemaan molemmille ketjuille, dilutoiko se sen arvoa? Vaikea sanoa. Ja näistähän syntyy aina sitten erilaisia johdannaisia. Et se toinen kysymys on se, että jos sä katsot Bored Ape Yacht Club omistajia, niin kaikki omistajat on tässä myös parin vuoden aikana saanut claimata niinku mutanttiapina ja jonkun helvetin koiran ja laivan ja ties mitä kaikkea muuta. Mutta joo, kuulostaa hauskalta, no okei, mitä mä teen mutanttiapina? No sä voit myydä sen 10 000 pois. Et se on ollut tietyllä tavalla ilmaisia NFTitä, jotka on saanut merkittävän markkina-arvoa, sitä kautta se on tuonut lisätuottoa alkuperäisen NFTn omistajalle. Mutta nyt jos sä oot polttanut sen NFTn Ethereum-ekosysteemissä siirtynyt sen Bitcoineen, sähän et saa näitä johdannaisia sitten enää tulevaisuudessa. Et niin kuin sanottu, niin tää on uusi juttu ja tietyllä tavalla vielä aivan auki, että miten tämä tulee sitten vakiintumaan markkinoilla, mikä on sitten se standardi näiden NFTiden säilymismuodolle, mille ketjulle ne säilytään, millä tavalla ne säilytään ja minne se arvo sitten tulee keskittymään, niin en osaa sanoa suoralta. Entä jos miettii siis nimenomaan tällainen ideotasolla, että mitä kaikki, jos nyt voisi puhua vaikka NFTstä innovaationa, että mitä kaikki tämmöisiä niin kuin Ethereumin päällä olevia innovaatioita voitaisiin tulevaisuudessa kopioida sitten Bitcoinin päällä? Niin no siis näähän nyt on vielä tämmöisiä niin kuin täysin spekulatiivisia haippisyklin huippuja, nämä tämmöiset 100 000 apinat ja pöllöt sun muut. Että se todellinen juttuhan siis on nimenomaan siinä, että ne on non-fungible ne tokenit ja me voidaan tehdä yksilöllisiä omaisuuseriä ja laskea ne liikkeelle Ethereumilla, käyttää niitä DeFissä vakuutena yms. Tehdään varmaan ihan omakin jakso jossain kohtaa näistä RWAsta, eli real world assets, eli toisin sanoen, hei mä tokenisoin oman taloni pilkoisen omistuksiin ja käytän sitä vakuutena Aave-platformilla lainaa vastaan, että niin kuin siinä kohtaa, kun me saadaan ne RWAt tonne Ethereum DeFi-ekosysteemeen, niin se on ehkä mielenkiintoisempi use case näillä NFTille ja toki tulee paljon muitakin, että oothan se nyt nähnyt isoja brändejä, jotka on tietyllä tavalla ottaneet tämän NFT-yhteisön haltuunsa sillä, että ne on cateröinyt heille yksilöllisesti. Esimerkkinä Tiffany, jossa omistat tämmöisen CryptoPunk-kuvan, niin Tiffany antoi sulle mahdollisuuden, olisiko ollut 45 tonnilla suunnilleen, niin ostaa tällaisen medaljongin, joka tulee kultaketjussa roikkumaan. Siinä on vähän timantteja, mutta se on tehty juuri sun CryptoPunkista se kuva. Eli hyvin yksilöllinen tämmöinen ja vastaavasti Porsche laski liikkeelle omaan NFT:n, Adidas on tehnyt vastaavan, että tässä on isot brändit hiffannut tänne, että okei, sulla on kokonaan uusi omaisuusluokka, jonka sisällä on syntynyt uusrikkaita, nuoria, varakkaita ihmisiä, jotka tykkää flexaa näillä digistatussymboleilla, oli se sitten CryptoPunkkia tai jotain muuta ja sitä kautta Tiffany, Arnautin suvun jälkipolvi on ilmeisesti aika syvällä tässä Web3-maailmassa, ymmärtää niin kuin nämä trendit, mitä täällä toistaiseksi vielä pieniä, mutta että mitä tapahtuu, millaisia aaltoja nämä luo, ja sitä kautta ne on niin kuin pyrkinyt päästä sisään löytämään kokonaan uuden asiakassegmentin tästä
hyvin varakkaan semmoisen. Ja vastaavasti sä näet niin kuin Christie's-tyyppisiä huutokauppaa, jotka huutokauppaa menee Beepleä ja muita tämmöisiä tietyn statuksen saavuttajia NFT-taiteilijoiden taideteoksia. Toki vaikka ne onkin vain digitaalisessa muodossa, niin traditionaaliset taidenäyttelyt on kumminkin ymmärtänyt sen, että okei, ehkä se taide voi myös elää vain ja ainoastaan digitaalisessa muodossa. Jos NFT:den käyttö Bitcoinin päällä yleistyisi merkittävästi, niin näkisikö että voisiko siitä herätä enemmän mielenkiintoa sille, että miten saataisiin Bitcoiniin myös älysopimukset kunnolla käyttöön? No siis tämä on ehkä se suurin kysymys, että tietyllä tavalla sulla on, no jos puhutaan esimerkiksi niin kuin NFT-treidausmarkkinapaikoista tai muista ominaisuuksia, että mitä sä voit rakentaa niin kuin eri yhteisön ympärille, gated access, NFT:llä ja näin poispäin, että voidaanko se sama toteuttaa Bitcoinilla, niin en osaa suoraltaan näin sanoa, että toistaiseksi vielä odotellaan vielä vähän näitä Bitcoin-pohjaisia älysopimuksia, ja se on osittain siis tekninen rajoitus, josta voidaan sitten tehdä ehkä joskus joku oma jaksonsakin, mutta se, että pystyykö kaikkia samoja funktioita, mitä Ethereum lohkoketjulla pystyy tekemään tämän EVM:n myötä älysopimuksia hyödyntäen, niin pystytäänkö kaikki samat ominaisuudet edes teknisesti, onko se mahdollista tuoda ne Bitcoiniin, niin se on vielä kysymys, joka on jossain määrin auki. Yes, no itse asiassa Bitcoinissa päästään myös sitten local Bitcoinsiin, joka on tämmöinen suomalainen toimija, ollut pitkään Bitcoin-kentällä. Paikallinen legenda, eikä pelkästään paikallinen, vaan ihan koko toimialan keskuudessa tunnettu legenda. Suomesta lähtöisin olla yksi ensimmäisiä Bitcoin-vaihtopalveluja tarjoavia osoitteita ja erittäin kannattava liiketoiminta. Sieltä voi jokainen mennä itse katsoa Fonectasta, mutta ikävä kyllä, niin vuosikymmenen toimimisen jälkeen niin Local Bitcoins on lopettamassa vaihtelupalvelun tarjoamisen. Että se uutinen tuli julki tuossa noin jokunen viikko sitten ja se on aiheuttanut paljon keskustelua nyt. Tai tietyllä tavalla ihmiset on pahoillaan tietenkin siitä, että kun yli vuosikymmenen yksi ensimmäisestä palvelutarjoajasta niin tietyllä tavalla lopettaa, niin on ikävää, mutta sitten taas toisaalta niin ihmiset tuntuu myös olevan todella kiitollisia ja osoittivat tukeansa sille, että Local Bitcoins on ollut olemassa näin pitkään ja tehnyt merkittävää työtä koko toimialan kehityksen näkökulmasta. Onko vielä minkäännäköistä selitystä sille, että minkä takia nyt Local Bitcoin sitten lopetti? Siitä voi kukin spekuloida itse, mutta varmaan jossain määrin laskevat asiakasmäärät, että siellä on paljon enemmän kilpailua ja sitten on näitä isoja globaaleja toimijoita, mutta erittäin kannattaa tämä liiketoiminta edelleen näyttää, mutta ehkä on katsonut, että nyt on hyvä hetki niin sanotusti pistää hommat kasaan ja jatkaa sitten jonkun muun parissa, mutta en osaa sanoa, että mulla ei ole mitään sen tarkempaa tietoa, että mitä sieltä tulee seuraavaksi vai? Aivan. No, mutta joo, sitten voisi tähän loppuun ottaa vielä tämmöisiä muutamia en tiedä voiko sanoa kevennyksiä, mutta muutamia esimerkkejä tämmöisistä vähän ehkä koomisistakin huijauksista tai huijausyrityksistä. Joo, pidetään nyt huijaus vielä toistaiseksi lainausmerkeissä, mutta kyllä tämä vähän taitaa sinne suuntaan mennä. Että tosiaan tämä kuuluisa YouTube-influencer Logan Paul, taitaa olla nykyään myös vapaa-painia harrastava, mutta joka tapauksessa Logan Paul tuossa reilu vuosi sitten teki oman NFT-kokoelmansa, jonka nimi oli Crypto Zoo, missä ajatus oli, että sä ostit tällä Zoo-tokenilla munia, josta sitten syntyy erilaisia eläimiä, ja sitten sä pystyt yhdistämään näitä eläimiä, mistä syntyy hybridieläimiä, eli luokkaa tyyli pingviini ja norsu, ja sitten sulla on pingviini, jolla on saatana iso kärsä. Täytyy sanoa, että se niinku Loganilla on iso oma podcast, jota kuuntelee miljoonat nuoret, ja hän haippasi tätä siellä podcastissa, että tämä ei ole pelkkää NFT, vaan tästä tulee peli. Peli, joka on hauska peli, jota voi pelata. Hän haippasi tätä todella paljon ja sanoi, että taide on niinku huippuartistit tehnyt ja viimeisen päälle siistiä taidetta. Se oli kyllä niin surkuhupasaa, kun se lanseerasi ensimmäiset tämmöiset teaserit näistä elukoista, niin ne oli nimenomaan siis leijonan pää copy-pastattu suoraan jonkun karhun kropan päälle. Ja sitten se ajatus oli, että ne lanseerasi tämän tokenin Zoon, jolla voi sitten jossain kohtaa ostaa niitä munia ja niitä voisi sitten, tai niistä kuoriutua näitä eläimiä, mutta kas kummaa ihmiset investoi kymmeniä satoja tuhansia siihen ja sitten kävi ilmi, että ei näitä munia voinutkaan kuoria vielä, että nyt sä sitten omistat sadoilla tuhansilla jotain munia ja kukaan ei tiennyt, missä kohtaa mitä eläimiä, onko niitä edes syntymässä vai eikö ole syntymässä ja sitten
Kofi Silla, tämä, joka tutkii skämmejä YouTubessa, niin teki tuossa oliko se alkuvuodesta, niin tämmöisen oikein laajamittaisen, vai oliko se ollut viime vuoden loppupuolella? No, mutta tämmöisen 3-osaisen laajamittaisen sarjan, missä se niinku exposes koko tämän kryptosuuskämmin ja Logan Paulin osuuden siinä, ja sitten kävi ilmi, että siellä oli pääkoodari lähtenyt jonnekin Sveitsiin ja ottanut koodin mukaan ja kiristi sieltä rahaa, ja yksi näistä pääpromoottoreista, joka oli niin sanotusti Crypto OG, mikä se nimi on, Crypto Lord tai joku vastaava, jos ei tässä nyt, jos jonkunnäköiset hälytyskellot soi, niin ihmeä kumma, mutta se osoittautui skämmeriksi, joka dumppasi omat suukoinit heti launchin yhteydessä, vaikka niillä oli sisäinen diili, että kukaan ei saa myydä tokeneita ennen kuin se on tehnyt X määrän tuottoa, mikä itsessään kuulostaa vähän tämmöiseltä insider-treidaamiselta, niin sen lisäksi ne munat, mitä ihmiset oli ostanut tuhansilla kymmenellä, eli pahimmassa tapauksessa 100 000, ne ei siis kuoriutunut ja mitään taidetta ei syntynytkään, ja siinä kohtaa, kun tämä kaikilla näillä perusteilla ja devailla ja kaikilla tuntui menevän sukset ristiin ja ne yritti skämmätä toinen toistaan kilpaa, niin siinä kohtaa koko Discord oli mennyt hiljaiseksi ja Logan Paul oli kadonnut. Nyt sitten jälkikäteen, kun Kofi Silla exposasi sen ja on alettu näkemään, että Tsekki ja nämä viranomaiset oikeasti saattaa mennä niiden NFT-projektien perään, missä ei ole oikeasti tehty yhtään mitään sen rahakeräämisen jälkeen, niin nyt sitten näyttää siltä, että tämä CryptoZoo-projekti on heräämässä kuolleista ja Logan Paul on aktivoitunut sitten jonkun sortin pelastusoperaatiolle, mutta saa nähdä, mitä siitä tulee. Ja se, mikä tästä teki oikeastaan hauskan, oli se, että MakerDAOn pari entistä devaajaa, niin oli katsonut tätä toimintaa ja todennut, että tämä on sen verran surullista katsottavaa vierestä, että tehdään jotain asialle, ja ne oli sitten perustanut oman tämmöisen Degensuun. Ne oli ottanut prikuusaman konseptin, kolikkoa, munia, eläimiä, hybridieläimiä ja briidaat hybrideistä vielä harvinaisempia hybridejä. Ne oli tehnyt taiteen vielä paremmin ja kaiken tämän ajatuksesta niin kuin execution tasolle, niin ne on tehnyt kuukaudessa, missä sitten taas tämä CryptoZoo-projekti on ollut olemassa jo vuoden puolitoista ajan. Että todella huvittavaa seurata näin vierestä. Niin oliko sellainen, että sitten Kofitsilla näissä omissa videoissaan oli ihan sitten viitannut tähän huijauksena? Joo, kyllä. Hän tuntuu olevan aika vahvasti sitä mieltä. Ja se, että kuka siellä on sitten huijannut ketä, voi ehkä olla kysymys, mutta näyttää kyllä vähän siltä, että kaikki on enemmän tai vähemmän ollut osallisia tässä huijauksessa. Ja nythän on siis Jenkeissä class action lawsuitti näiden CryptoZoo-sijoittajien toimesta niin nostettu Logan Paulia vastaan. Että tullaan varmaan näkemään tulevien kuukausien aikana sitten, että mitä seuraamuksia tämmöiselle korkean profiilin toimijoille voi olla siitä, että ne häikäilemättömästi promoaa tai tässä tapauksessa jopa launchaa omia kryptoprojekteja. Mehän nähtiin Ethereum Maxi, niin oli joku tämmöinen hetken pump and dumppi, mitä Kardashianit ja Floydit ja Mayweatherit siis ja muut promos ja jonkun 100 000 ne taisi siitä saada sakkoja, mutta ei mitään niin kuin kauhean merkittävää. Katsotaan, mitä Logan Paulilla käy, että seuraamme tilannetta. Voisiko semmoinen todella hyvän tahtoinen tulkinta mennä kutakuinkin niin, että toi Logan Paul, että sillä Logan Paulilla olisi saattanut olla jonkinnäköisiä suunnitelmia, mutta sitten se tiimi sen ympärillä on jollain tavalla Joo, se on sen oma narratiivi on juurikin tämä, että hän yritti kaikkensa ja investoi omien sanojensa mukaan yli 1 miljoonan tähän hankkeen kehittämiseen ja sitten lopputulos oli se, että koodi pöllittiin ja pääkryptoasiantuntija osoittautui puhtaaksi skämmeriksi, joka dumppasi kaikki omat suukolikkonsa. Mutta sitten taas toisaalta, jos sä oot investoinut 1 miljoonan siihen ja MakerDAO-jengi tekee sama juttu 30 päivässä ilman mitään budjettia käytännössä ottaen, niin herää kyllä vähän kysymys, että mihin nämäkin rahat, A, onko niitä ikinä ollut olemassa ja B, mihin ne on sitten mennyt. Mutta niin kuin sanottu, tämä hiukan vielä epäselvä, että kuka on huijannut ketään ja missä määrin. Mutta vähintäänkin voi sanoa, että on ollut osaamattomuutta. Se on itsestään selvää ja vähintäänkin voisi todeta, että jossain kohtaa on joku huijannut jotain, että sen verran hämärä olla ne projekteet. Siellä missä on savua, niin lienee myös tulta. Kyllä. No sitten oli toinenkin tämmöinen kanssa. Joo, ehkä tietyllä tavalla varoittavana sana vielä tähän samaan henkäykseen siitä, että kuinka nämä influenssereihin ei aina kannata luottaa näiden kryptoprojektien suhteen, niin Kofisilla sama sankari niin oli halunnut testata ennen, että kuinka halvalla oikeasti näitä
some-influenssereita saa promoomaan näitä projekteja, niin se oli ottanut kohteeksi tämän Dillon Danisin, joka on tämä UFC-fighteri käsittääkseni. Ja ollut todella kriittinen siis juurikin Logan Paulin suuntaan, että kun tämä kryptosuuskämmi tuli esille, niin hän sitten signaloi siellä aika äänekkäästi ja yritti sitten heittää lokaa Loganin suuntaan, niin Coffeesilla otti sitten tavoitteeksi ja laittoi Dillon Danisille viestiä, että hei, mulla olisi tämmöinen uusi kryptoprojekti, että viittikö sä promoot tätä, ja lopulta se oli sitten tinkinyt vielä hinnan alas, että taisi olla niinku 1,5 tonnia tätä aivan naurattavan pientä, että hei, laita joku twiitti menemään, ja ilmeisesti Dillon Danis oli niin laiska ja teki niin vähän due diligencea tämän projektin suhteen, että se ei edes tarkistanut, että kun se twiittasi ulos sen linkin, niin se linkki ohjasi sut verkkosivulle, missä lukee, että Dillon Danis on juuri huijannut sua. Ja se sitten lähetti Twitterissä kaikille omille sadoille tuhansille seuraajille, jotka sitten päätyvät landing-pagelle, missä luki, että Dillon Danis on huijari. Niin ehkä tämmöisenä hiukan huvittavana, mutta kumminkin varoittavana esimerkkinä ihmisille, että ei välttämättä näitä some-influenssereita aina kannata kuunnella tässä kryptomaailmassa. Veikkaatko että lähitulevaisuudessa tullaan näkemään yhä enemmän tämmöisiä Coffeetsillan kaltaisia hahmoja, jotka pyrkii sitten exposaa tai paljastamaan näitä väärinkäytöksiä? Joo, ja sitten välillä siis täytyy sanoa, että tämä kryptomaailman toiminta on jopa niin tietyllä tavalla huvittavaa ja irrationaalista, että välillä niinku läppien ja skämmien välimaasto niin on hiukan hämärä. Et esimerkiksi 2018 aikakaudelta yksi tämmöinen legendaarinen ICO, sen nimi oli Useless Ethereum Token, UET-ICO, ja se keräsi siis jonkun 100 tonnia tyyli sijoituksia, missä se niinku projektin kuvaus oli, että tällä kolikolla ei ole mitään arvoa, mä en tule tekemään yhtään mitään tälle. Jos sä sijoitat, niin mä ostan varmaan uuden telkkari itselleni. Ja se kirjoitti vielä sinne niinku FAQ-osioon, että älä please sijoita, tässä ei ole mitään järkeä, tällä tokenilla ei ole mitään käyttötarkoitusta. Tämä on niinku, se pitch oli, että tämä on niinku Ethereumin ensimmäinen rehellinen ICO, että niinku, tällä ei ole mitään käyttötarkoitusta, mä tuun vaan ostaa uuden telkkari itselleni, mutta keräs sillä kumminkin 100 tonnia ja jossain kohtaa se taisi vähän pumppaakin se tokeni, mutta onko se sitten skämmi vai tietyllä tavalla jopa läppä, niin en osaa sanoa. Harmaan alueella. Joo, harvemmin asiat on mustavalkoisia. Jep, mutta joo, olisiko uutiset tässä vai vieläkö löytyy joku? Joo, eikä mennä tältä erää, että katsellaan taas tuossa jonkun viikon päästä, jos on tapahtunut jotain mielenkiintoista ja Palataan siis seuraavissa uutisissa. Kiitoksia kaikille katsojille ja kuulijoille. Jos tykkäsitte jaksosta, pistäkää peukkuu. Kiitos myös meidän kaupalliselle yhteistyökumppanille Equilibriumille. Equilibrium rakentaa ja rahoittaa infrastruktuuria uutta, yksityisyyttä kunnioittavaa digitaalista todellisuutta varten. Liity mukaan hautettuun tiimiin rakentamaan ihmiskunnalle tasa-arvoista ja turvallista tulevaisuutta. Mukaan hakemaan pääset osoitteesta equilibrium.co. Linkki löytyy deskistä. Ja me kuullaan ja nähdään taas ensi jaksossa.